Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan taas vähän Foodraftia ja tehdään vielä tänään ilman twistiä, mutta mä kelasin, että ensi jakso voisi olla jollain twistiä todennäköisesti ainakin, joten jos sulla on joku pähe twisti mielessä, niin kerro ihmeessä tuolla kommenteissa, niin mä harkitsen sen tekemistä. Jos dikkaat Foodrafteista, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys, jos on erittäin arvostettua, hittasin mikkiäkin, niin tykkää vaikka sen takia, että niin kun mikki saa jotain, en mä tiedä mitä. Ja jos sä oot vielä uusi täällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä myöskin se kanava tosta alta, jos sä dikkaat tästä sisällöstä. Hei, mennään tosta noin pointsilla kerran, niitä tossa vielä on, ja sit kun ne loppuu, mä ostan lisää. Eli tuskin vaan mä oikein coinsilla meen drafteihin sinänsä. Eli toi tässä on formationit, ja näitä kahta funtsin tässä lähinnä, että kumpi olisi parempi. Mä kyllä dikkaan tiettekö tästä 4-3-1-2, toi kaksi kärkeä kämi, se on vaan niin hyvä. Mutta tähän vaan tulee yleensä niinku valioliigaa, koska se on kaikkein helpointa. Mutta tänään mä koitan taas jotain muuta kuin valioliigaa, jos mahdollista. Mutta jos tarjoaa vaan valioliigaa sen järkeväksi, niin en mä silloin niinku niin tyhmää, että mä jätän sen mahdollisuuden käyttämättä. Mutta heti kapteenina, kerran tässä on Neymar, Rolle ja Hazard, ne olis kaikki vaihtopelaajia. Ja Mkhitaryan ei ole mikään ideaali tähän formationiin. Niin mä menen heti Bonuccilla tästä näin. Ei edes mikään paras toppari musta itse pelissä, mutta ainakaan se ei ole valioliigaa. Se on kuitenkin hyvä toppari. 6'3", low high ja tälleen, niin Bonucci lepää siinä. Ja otetaan nyt heti toinen toppari tähän. Katsotaan, tuleeko tähän kielini kenties. Spartak tulee ainakin. Okei, se menee. Tää on muuten loistava, mutta yksi ei edes niin pieni probleema on toi 4-6 stamina. Niin, että se on vähän heikko juttu. Mutta täällä on kuitenkin low high, tää pysyy alhaalla, niin en mä tiedä. Täytyy vähän tsiikaa, että pitääkö toi ottaa vaihtoon kesken pelin vai ei. Mutta se on kuitenkin laadukas toppari. Ja tähän kun saadaan vielä Calcio A Vesca, Donnarumma, Buffon, joku tällainen. Ei mitään. Okei, no se tuli vähän pettymyksenä. Mä otan tosta Fairmanin. Se on hyvä Vesca kuitenkin tässä pelissä kaiken. Eli mä oon kuullut jengi kehuvan sitä. Hyvät statsit, pitkä kuin mikä. Ja itseasiassa täällä on tosi hyvät statsit, kun sinne riittää Vescaksi, täytyy sanoa. Mutta otetaan sitten tää vaihtovesca tähän. Tähän on pakko tulla Calcioata. Donnarumma, yes, kyllä. Se hoitaa homman noin. Eli nyt meillä on tässä hyvä Calcio A3 jo heti alkuun. Mistä me sitten lähdetään tekemään? Otetaan nyt tää keski CM. Tähänkin tulee jotain hyvää. Oi että! EA kyllä hemmottelee nyt niinku hyvillä pelalla. Hamsik vai Pjanic? Pjanic linkkaa vähän paremmin, se on toi Barzaklin linkki plus niinku tulevaisuus niinku Juve linkki olisi kyllä hyvä. Mä haluan sit varmaan ottaa ton Hamsikin, koska toi mä en oo silloin oikein pelannut tänä vuonna. Ja se näyttää erittäin mielenkiintoista pelata tänä vuonna, niinku Virtus Weak Footti, tää on aika pitkä. Toi hiustyyli on OP, se lisää sen statseja itse pelissä 10 kaikkia, voitte vaikka testata ja näin, niin ja täällä on Hunter myöskin, mikä natsaa hyvin, niin otetaan Hunter kuin Hamsik tosta noin. Ja otetaan sitten LB. Tää on nyt vähän random järjestys eikä tehdä draftia, mutta miksei? Tänne tulee Kulam. Okei, eli Calcio A-draftia tulossa. Ei se huono missään nimessä. Kulam on pitkällä tapakin 6'2". Ei älyttömän nopea, mutta 80 pace on kuitenkin ihan tarpeeksi. Varsinkin tuonne toi Catalyst vieläpä niinku boostaa sitä. 91 stamina on myöskin loistavaa. Eli mennään tällä tottakai myöskin vihreä linkki Hamsikkiin. Bueno. Kuka sitten RP:ksi? Okei, nyt ei tuu Calcio A:ta, no se ei todellakaan haittaa enää, nimittäin meillä on jo niin paljon Calcio A:ta, että ei tarvi enempää välttämättä edes antaa sitä, että niinku tää on jo erittäin fine tällä senään. Tähän mä haluan. Ei mitään hajua. Ei mitään hajua, totta puhuen. Mä otan ton Juanfranin tällä kertaa. Ei hirveästi perusteluja sille oikeastaan, mutta mä nyt otin sen joka tapauksessa, ja sitten tähän bängätään Pogbaa Verrattia, Marquisio. Ehkä mä jatkan Calcio A-linjaa ja otan Marquision. Pogba on kyllä huikea keskikenttä tässä pelissä, mutta mä menen Marquisiolla. Ja näin, vapataan noita, niin on niin tätä Italia-linkkiä tässä ja sitten on toi Hamsik ja Kulam-linkki. Tää on kyllä alkanut tosi hyvin tää drafti. Okei. Ei innostuta liikaa, nimittäin nyt tuleekin sitten hopeita. No joo, ei se mitään. Ei se mitään vielä, ei yksi hopea maailmaa kaada kuitenkaan. Tässä ei ole mitään hyviä liikoja, niin mä otan vaikka tän Benjalban. Ja sitten Kämiä. Katsotaas tähän sitten joku. James Rodriguez wants to watch, ja se olisi hyvä, mutta tuleeko sitten Leva tai Aubaa tai Mülleriä tai no Müller on aika nihkeä, mutta kuitenkin mitään Calcioa Bundesliga-hyökkäjä, siis sori. Se on eri asia, mutta en mä tuolla Valerolla halua ottaa, emme niin kuin enempää Calcioa tai ainakaan Valeron muodossa halua ottaa tähän, niin mennään täällä James wants to watchilla. Täällä on vähän heikko toi
Vähän heikko toi stamina, mutta tän vasuri, ai että se on hyvä. Siis tää ja osaa kyllä pommitella sillä. Nyt vaan tähän jotain Calcio A:ta. Tänne tulee tää Once to Watch Mbappe, mikä on nyt boostattu myöskin 85-mennässä informiin. Ja tää on vielä paremmin kuin tää on niinku strikeri. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Sitten on Lukas Podolskia, joka on nykyään tuolla Japanin liigassa tosissaankin. Mä otan Mbappe. Mä haluan linkata Mbappen tähän jengiin nyt vielä. En tiedä onnistuunko siinä, mutta katsotaan hei. Okei, tässä ei ole Mbappe-linkkejä, tässä ei ole oikein minkäänlaisia linkkejä. Luis Muriel, Kolumbia-linkki. Miksei? Täällä on kuitenkin hyvät statsit tässä pelissä. Niinku tuplen netere high-low, hyvä pace, hyvä dribbling. Joo, miksei? Miksei? Sanon vielä kerran se. Miksi? Ei. Noin. Sitten eka vaihtopuolustaja. Meillä on puolustus aika rock solid, mutta Calcio RP menee paremmin kuin hyvin. Et jos tohon ei tuu La Ligaa, niin sit Listainer on niinku hyvä. Hyvä shoutti. Hulibali on kans hyvä toppari kyllä toisaalta. Nää, mennään tuolla Listainerilla. Se niinku täydentää puolustuksen, jos sitä tarvitaan. Hulibali olisi ollut hyvä Markisson tilalle ehkä, mutta ei tällä kertaa. Ja tänne tulee sitten Cancelo. No olisi pitänyt ottaa Hulibali, mutta helppo olla taas jälkivissä, joten se nyt ei paljonkaan tässä auta. Otetaan sitten tuo Cancelo, nimittäin parempi RP mun mielestä kuin Listainer. Niinku, no hei, kattokaa peissiä. Ei Listainerkaan huono kyllä ole toisaalta. Tähän joku La Liga CM, joku laadukas pelaaja olisi hyvä. Niin kuin. Sitten olisi toi Juanfran ja Muriel, ne kaksi saisi linkattua sillä. Tai joku ikoni totta kai olisi oikeastaan vielä parempi ja mielenkiintoisempi. Tänne matan ton Brantin kohke. Joo, siinä on ihan jestaat. Sitten en usko, että on käyttöä, mutta hei, se nyt on otettu kuitenkin. Joo, tänne tulee toi Everbaneika. Haluanko mä Baneikaa tähän lähteä linkkaamaan? Se linkkaa siis parhaiten näistä, joo. Joo, miksei. Ei se mikään paras shoutti on, mutta kuitenkin tohon tuoden plus 8 kemistriä. Sitten tänne mielellään joku La Liga tai Bundesliga hyökkää. Toi Mbappe on hyvä supersap viimeistä, eli tuo avaukseen. Okei. Gabriel Jesus on hyvä avaukseen kanssa, mutta ei meillä ole ketään mitään linkata siihen. Neymar olisi muuten jees, mutta sit taas niinku LV-strikerina se ei vaan toimi Kemin puolesta. Sitten meillä on tää Stindl, joka tuo varmaa kemistriä, mutta se on taas niin nihkeä, että en mä tätäkään haluaisi niinku peluttaa. Tai niinku parempi oikeastaan CM-nä melkeinpä kuin kärjessä, koska tää on myöskin varsin hyvä defending. Tää viime vuoden totsi, se oli kyllä tosi kova. Mutta mä otan näistä silti ton Once to Watch Neymarin tonne vaihtopenkilläänkin toistaiseksi. Sitten tähän tulee aika nihkeitä. Ei mitään, otetaan toi Niang vaikkapa. Niang edelleen tässä kuvassa jostain syystä Milanin paidassa, mutta joka tapauksessa Niang on ihan jees pelaaja tässä pelissä, se on aina aika OP, varsin pitkä laituri, high medium, tupla neljä, se vaan toimii niinku se combo. Ja sitten on vielä 5 valintaa ottamatta. Mitä saadaan tänne? Mulla alkaa muuten akku loppua kohta tosta, joten vähän nopeutetaan ehkä. Oliver Giroud, maailman komein mies. Otetaan se, koska Giroud, sitten tänne näin Bernard Kubo, Kalachev, Kadamuro, Gomez, okei. Ihan roskaa kaikki oikeastaan sinänsä niinku linkkeen puolesta. Me tarvitaan tohon toi toinen strikeri. Tai sitten ranskalainen Cammy, sit ois niinku Giroud, Mbappe ja se ranskalainen Cammy. Otetaan tonne Bernard, okei. Kolmanneksi viikavalinta, nyt jotain hyvää, nyt jotain hyödyllistä. Isko. No se on ihan jees CM. Se tiputtais kemiä tossa Baneikan tilalla, mutta otetaan Isko silti. Eikö se tiputa tässä kolmella? Ei, hetkonen. Miten mä sen sit katoin? Eikö Murielilla ollut tälleen Fulham? Joo, kymppi. Ei kun niin, se nostaa Juanfranin. Totta. On se sit parempi, joo, ehdottomasti. Ja niin sitten tähän toka vikavalinta. Toi Mbappe tuolla vähän häiritsee niinku. Se on hyvä pelaaja, mutta kemistrin puolesta vaan ja ainoastaan sen takia. Tänne mä valkkaan ton Funes Morin. Ja sitten viimeinen valinta. Tähän ei tule mitään hyvää. Onko se mitään Kemin puolesta? Ei taida olla. Ei ole. Elikkä Mbappe on nyt tuolla vissi sitten niinku huonolla kemistrillä, koska joku joka tapauksessa niinku kärsii, niin se voi olla sitten Mbappe, nimittäin Mbappe 4 kemilläkin varmaan on olla statsilla niinku aivan huikea. Mä uskoisin näin. Viimeinen valinta, otetaan itse legenda Darren Fletcher. Tosta noin 4.9 pacella, Shadow vieläpä, niin boostaa sitäkin ihan kivasti. Vaikka ikinä näkää niinku päivänvalo meidän tiimissä. Sitten penkikuntoon, eli Everbaneikaa tohon, ja otetaan Giroud totta kai periaatteesta penkille.
Ja tän näköinen on meidän tiimi. Tai sitten tulee ehkä niin hyvä, miten tää alkoi niin siinä mielessä, mutta silti hyvä tiimi, että niin kuin, otetaan tosta vielä, draftataan manageri lopuksi. Ja sitten tota no niin tosta, toi ei boostaa yhtään. Meidän kaikki kaltsoapelat on full chemilla, se on loistava juttu. Sieltä tulee plus 2 boosti, otetaan tää kolumbialainen J. De La Pava. Kyllä, eli 96 chemin päästiin kasina ratingiin. Jos mä ois tullut niinku kunnon strikeri, niinku, tai Mbappé on hyvä, mutta niinku chemin post kunnon strikeri myöskin, niin tota... Oltais varmaan saatu 100 chemistry. Lewandowski kärjeksi, ai että ois ollut kova. Mbappekin sai nyt sen kuvan, siinä on ennen se normi Mbappé-kuva, nyt siitä päivittyy tää oikea kuva, mikä siellä kuuluukin olla. Okei, kiva juttu, kiva juttu. Eli eihän tää niinku Neymarhan pilaisi tässä chemistryä jonkin verran, joo miinus 6, en näe vörtiksi. Et Neymar on niinku huippu supersap, joko kämiksi tai kärkeen, mitä mä haluankaan sitä peluttaa. Vielä nopeino instructionit, elikkä tosissaankin Marquis, joka keskimmäinen CM stay back while attacking, Cammy stay forward, muut CM oletuksilla, täältä myöskin oletukselle, ja sitten Mbappe sekä Muriel getting behind the press backline, kuten on valmiiksikin. Tavoitteet tällä tiimillä on voittaa drafti, voitin viimeksi, voitanko tänään, toivottavasti ainakin. Eli seuraavaksi sitten lähdetään kattoon, että miten niissä peleissä sitten käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis, tässä oli 352, löytyi kärjestä Aduritsia ja sitten toi toinen striker, mä en edes tiedä mikä se nimi on. Isco, Kämina, Modric, Ronaldo, Enzonsi, Dembele, Jimenez, toi Ruiz, Laporte ja maalissa Ospina, että tollanen aika... Käytännössä melkein fulla liiga, Ospina, Veskana, ei mikään älytön ainakaan niin kuin tähti lisäys toisesta liigasta varsinaisesti, että ei mikään älytön tiimi tuolla kaverilla todellakaan. Ja tästä menkin johtoon, Isco ampuu ihan näppärän vedon. Nämä ekat pelit oli tässä draftissa kyllä tosi helpot. Voisi tehdä lauantaina, ihan vinkkinä teille, jotka ei niin kuin muuten tunnu food draftissa pärjäävän, niin viikonloppuisin kannattaa pelata, koska silloin iso osa kuitenkin niin kuin hyvistä pelastetaan weekend league, että drafti on vähän helpompaa. Toki siellä tulee satunnaisia hyviä pelaajia, totta kai siltikin vastaan, mutta niin kuin, nämä ekat matsit oli kyllä tänään niin kuin tosi easy peasy. Totta kai muutenkin draft voi olla helppoa. Niin kuin kyllä mä tässä ihan niin kuin arkenakin, mä pelaan niin kuin joka päivä yleisesti yhden draftin, että niin kuin, kyllä mä ihan arkenakin sain draft-voittoja, ja siis ei siinä mitään, mutta niin kuin, jos vaikka on sellainen, joka ei ole niin kuin ennen pystynyt draft-turnauksen voittoon, niin kokeilkaa viikonloppuisin pelata ja katsokaa, että pystyttekö silloin parempiin tuloksiin. Se voi nimittäin auttaa, ainakin aavistuksen. Eli tässä 4-0, se pisti jo paussin, mutta teki, vai pistinkö mä paussin? Mä en nyt ole varmaan kumpi tuolla oli, pyysinkö mä vai toi, mutta joka tapauksessa 5-0 vielä. Sitten toi pyytää ainakin viimeistään paussia ja toteaa, että joo, eiköhän tää ollut tässä ja luovuttaa kiinni, että eka peli, helppo voitto. Muriel ja Mbappe kärjessä oli kyllä hyvä kaksikko, että toi Luis Muriel, mä en ole tosiaan sillä ennen pelannut, mä itse asiassa tuossa luettelen, mulla on tässä konsoli toisella näytöllä, niin mä luettelen samalla aikaa, kun toi gameplay pyörii tuossa taustalla, niin pari Murielin noita niin kuin hyviä in-game statseja nimittäin, silloin kovia statseja, se on La Ligassa tosissaan tänä vuonna, niin Murieliltahan löytyy ensinnäkin high-low, tupla 4-tähden, se on niinku kova kombinaatio. Se on lyhyt kaveri, se on vaan 5'10", mutta sit sillä on 81 strength kuitenkin, että se on ihan vahva kuitenkin. 75 stamina, 80 finishing, mikä älytön, mutta se on totta halvalle hyökkäillä semmonen aika keskiverto. 82 shot power, 90 sprint speed, 82 acceleration, ja sitten sit tulee 89 pace, 86 agility, 86 dribbling, vaan 70 composure, se on kyllä aika alhainen, mutta... No joo, se on kyllä alhainen, ei mitään selittelyä siinä. Curve 77, siis tää tuntui kyllä in-game tosi hyvältä. Lyhyt kaveri. Triplaa hyvin, pysyy aina ylhäällä, koska high-low, viimeisteli varsin hyviä, toi tupla 4-tähden. Et suosittelen kyllä koittamaan Murielia, jos teillä vaan niin kun saatte sen linkkaamaan sopivasti tiimiin. Mä nyt puhuin sieltäkään tosta tässä, koska tässä ei ole paljon kommentoitavaa silleen, että toi haittaa pilkun ja siitä tulee sitten jo 3-0. Hames pilkulta heittää sinne, toi jää keskellä ja sieltä tulee suoraan pilkun, tai tulee jopa ennen pilkkoa toi paussipyyntö ja sieltä sitten tulee se päivän toinen rage quitti, eli 2/2 rage quittejä ja nolla pelejä myöskin tässä näin takana, edetään kohti välierää, tsekataan tästä vielä tilastot, että niinku en paljon ehtinyt vetoja saamaan, että viimeistelin vaan käytännössä kaikki paikat ja sillä selvä. Kolmas vastustaja on tässä, siellä on Infor, Mertensia, Perradeccia, Matuidia, Benzemaa, Iscoa, Messiä, Mario Kasparia, Ramosia, Varanea, Lukakua ja toi Moya maalissa, että... Ihan ok tiimi, aika paljon Realin pelaaja, ehkä vähän liikaa jopa mumma, kun löytyy La Liga ja Calcio A-hybridi siis. Ja tästä tulee eka maali. Mbappe, vaikka se oli vain 4 kemillä, se ei tullut niinku paljon joka menoa haittaa, vaan että silti äijä viimeistelee molemmilla jaloilla kyllä niinku aika upeasti.
Tässä taisi mennä jo siinä, kun mä tsekkasin noita Muriel Ingemista, mutta näitte varmaan tossa gameplay-aikana, siinä oli yksi tosi upea Mbappen pommitus, niin se on tosi kova oikeaan yläkulmaan, se oli siistin näköinen. Tässä pilkko ei mennyt ihan putkeen, mutta luojan kiitos, toi Veska ei oikein niin kuin napannut ja sitten siitä niin kuin riparista pistettyä pallon maaliin. Ja sitten Marek Hamsik heittää finessellään jo 3-0, että niin meni kyllä hyvin nämä matsit. Tässä vaiheessa tuliko Redsquitte, mä en nyt muista, vai tuliko vielä lisää maaleja, katsotaan. Joo, lisää tulee vielä tässä pelissä. Eli Mbappe pelaa vielä Murielille, Muriel on ihan läpi, ja siitä Low Drivenillä perusviimeistö toi Moja ei tuntunut kanssa myös kattavan mitään. Sitten tulee se paussipito, mitä mä tässä vähän aikaa odottelinkin jo. Ja Redsquitte, eli kolme peliä tähän mennessä takana, kolme Redsquitte, ja ekan puolella eka peli ei ollut ekan puolella Redsquitte, mutta kaikki muut on ollut, ja kaikki nollapelejä myöskin. Pidetäänkö täydellinen putki, tai vielä olennaisempa, voitetaanko edes tätä koko food draftia, kun tulee finaali? Se nähdään seuraavaksi. Eli finaalivastus tulee tässä, se on Tunarit, on joukkoja nimi 4-1-2-2, löytyy Kärist, Morata ja Mertensia, Kämina Dembelee, sitten Pogbaa, Dybalaa, Fellainia, Milneria, Sakhoa, Aurier, Basta ja Joe Hart, ja mä en tiedä mistä se johtuu, mutta aina niinku, kun tulee suomalainen kaveri, melkein aina, niin peli lagaa, niinku, tässäkin lagas jonkin verran niin kuin paikka paikoin. Kyllä menen tästä johtoon. Aika ruma maali, Hamsik pistää vaan riparit sisään. Mutta siis tää peli lagas kyllä paikka paikoin niin kuin tosi pahasti ja vei vähän nautitoista. Niin kuin ne kolme eka peliä, tosi smoothia gameplaytä, ei mitään vikaa, voitin helposti. Ja tää ei todellakaan ollut mikään tunari tää vastustaja, että tää oli hyvä pelaaja. Myöskin mun katsoja pisti pelin jälkeen myöskin viestiä, että hyvä matsi. Ja oli siinä vähän muutakin siihen viestiin liittyen, mutta en vitti spoilata nimittäin. Se spoilasi myöskin tämän lopputuloksen. Nimittäin tää oli tiukka peli, eli sitten toi menee johtoon. Eka kerta tässä matsissa toi, kuka sieltä nyt teki sen maalin? Näyttäis nyt vähän lähempää. Näyttäis Dybalalta, mutta en oo varma oliko Dybala. Ja sitten, tästä riistän pallon. Ristan pallo ja vaihtoehtoiskängi kokoontuu, eli Isco pelaa siihen Markiisio Niangille. Itse kun tätä gameplaytä katsoi, ei se näytä niin pahalta lagilta, mutta kyllä se oikeasti lagasi itse pelissä, voin sen vakuuttaa. Ja tästä kuitenkin tasoitin 2-2 Neymarilla toi klassi. Olisiko ollut Arjen Robbenin tekemä tuotus toi oikeesti toi, että niinku liuutaisi tavallaan, niinku feilataan siinä. Muistaakseni se oli Robben, joka tavallaan ton niinku kehitteli. Tästä sitten menen jälleen kerran johtoon, Niang iskee 3-2, ja meneekö 90 minuutin kohdalle? Mulla on sitten seuraavaksi tässä näin maalipotku, kunhan tämä nyt menee tästä. Joo, tässä on maalipotku. Mä annan tästä Niangille. Niang häviää sen. Tästä mä koitan purkaa Isco, se peli olisi päättynyt muuten tähän, mutta mun kaveri on paitsiossa. Mä en edes koittanut pelata sillä, mä koitin vaan niinku purkaa varsin kauas, että peli päättyisi, se on paitsiossa. Ja loppu onkin sitten historia. Suorassa heittää ruletit, pistää mun puolustajan kahveille 6-0 ja tasoittaa pelin 3-3. Mennään jatkoajalle siis, vitsit. Noi tilanteet, niistä ei vaan pitäisi päästä enää maalia, mutta siis kun mä koitan purkaa, se rekisteröi mun kaverin. Totee paitsi on ja tälleen sit ihan oikeesti. No ei siinä siis niin tässä näin, toi kaveri pyörittää. Kulan pääsee kuitenkin väliin, siitä Neymar Niangille. Neymar tekee itse hyvää liikettä, palataan kuitenkin Mbappeille. Mbappe ohittaa viimeisen puolustaan, siitä Low Driven ja se on siellä. Tääkö oli sitten ratkaisumaali? Vastaus on kyllä, luojan kiitos, 4-3. Eli oli tiukka peli, että jos tää vastustaja, sehän vei tän pelin tilastojen pois, niin kuin näitte tästä oikein, okei ne meni nopeasti, mutta se oli kuitenkin, no jos te olette mennä takaisin tohon kohtaan, pistätte pausseja, mun olisi pitänyt näyttää noin vähän pidempään aikaa, näköjään niin kuin missasin sen, mutta siis niin kuin, tuolla oli enemmän vetoja kuitenkin kuin mulla, mutta mä voitin joka tapauksessa, se on nyt toinen vai kolmas food draft putkeen ja viides vai kuudes, että vähintään finaali, mä oon yhden hävinnyt sinne jossain välissä, että ei ole ihan voittoputkeen, mutta kuitenkin hyvin sujunut draftit ja kolme ekaa peliä oli niin kuin tosi helppoa ja finaalivastus sitten niin tiukka kuin ollaan ja voit. Hei, kiitos sulle pelistä. Ei siinä. Lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen food draft sitten tällä kertaa. Oli kyllä tosi mielenkiintoinen peli siinä mielessä, että niinku, tai siis toi finaali. Kolme eka peliä oli niinku, se oli tosi helppoa, aika tylsiäkin, mutta silleen, ne meni kyllä mukavan nopeasti, että siinä en katsoa, mä aina tykkään katsoa jotain videoita samalla, kun mä pelaan draftia, niin en ehtinyt paljonkaan tsiikailen silleen, kun koko ajan vaan uusi peli, mutta sit finaalissa mentiinkin sitten ihan päätyyn asti. Ei kuitenkaan ihan pilkuille menty, että siinä ihan jatkoajan lopussa tein sen ratkaisumaalin sitten, että päästin 90 kohdalla maaliin, mutta sitten myöskin ratkaisumaalin tein ihan myöhään. Kova tiimi oli kyllä, tykkäsin tästä, että mä tykkäsin niinku, mä lähdin tuossa draftia tehdessä niinku tavoittelisin, ettei tuossa niinku oikein valioliikaa. No, avauksessa ei ole yhtään valioliikapelaajaa, joten ainakin onnistuin siinä mielessä aika hyvin, ja itseasiassa vaihtopenkilläkin on
vaan yksi, eli Oliver Giroud. Ja se nyt on niin hieno mies, että itse asiassa tässä koko draftissa kaikki reservit ja vaihtopenkki mukaan lukien on vaan kaksi valioliigapelaajaa. Eikä tämä kuitenkaan ollut mikään twisti, että ei valioliigaa saa ottaa. Mä vaan niinku silleen, että jos niinku mahdollista ottaa muuta liigaa niinku silleen järkevästi linkkipuolta, mä otan myöskin mieleen sitä, että tämä Calcio A oli kyllä avaintekijänä. Donnarumma, Partsakli, Bonucci, Marquise ja Hamsik Hulam, niinku se, ne linkkas hyviä, nämä on kaikki oikeastaan aika hyviä pelaajia. Mutta sitten tosissaan Mbappé ja Muriel myöskin kärjessä, El Fantastico. Ja James Kämina, sen vasen jalka, se on vaan niin priimaa. Ja nyt tätä jää voi hehkuttaakin, kun tämä ei ole enää Realissa, niin senkin puolesta, ettei niinku 10 vielä Williamikaan suutu siitä. Mutta joo, tykkäsin kyllä tiimistä. Neymar on myöskin loistava tässä pelissä, että se oli vaihtopenkiltä myöskin kova ase. Hei, kleimataan meidän palkinnot vielä tästä. Nyt please jotain parempaa. 100 kompakki tai vähintään 50 kompakki tai coinsa tai jotain. Okei, okay, Premium Gold Players Pack ja Mega Pack. No kyllä se huonompikin voisi olla, että 35-25 kon se menee. Ja meillä on täällä myöskin tää Gold Players Pack, minkä sitten yhdestä SBC:stä noihin Path to Glory-pelaajiin liittyen. Sitä mä en avaa tässä kuitenkaan, mutta ei tämä mikään paras pakit on, mutta kuitenkin Megapack takaa oikeastaan niin kuin sen, että mä en tästä voi sieltä tappia. Vaikka mä olisin coinseilla, niin Megapackissa tulee niin paljon itemeä, että siitä saa kuitenkin coinseja, vaikka sitten mitään arvokastakaan. Totta kai, jos mahdollisesti mä päkkään mielellä jotain ihan arvokastakin settiä, eli lähdetään tästä Premium Code Playersista nyt sitten liikkeelle. Yhdet taulut tänään, mä oon niihin ihan tyytyväinen. Path to Glory pelaaja tai joku spessukortti, walkout, mitä vaan, niin mä oon vielä tyytyväisempi. Nämä Premium Code Playersit ei yleensä tuo mitään, mutta Megapackissa mä oon ne odotukset oikeesti. Columbia, toppari, se on tää Sanchez Spursimies. Täällä olisi ihan alussa vähän arvoa. Ja olihan tää niinku, tai tästä on Once to Watch-kortti myöskin, mutta ei tää mikään, siis tää on ihan hyvä pelissä, mutta ei tällä mitenkään nyt oo arvoa. Toi Sanchez, Falke ja Williams, ei käynyt hyvää säkää. Tulee kuitenkin teidän Lovre, joka meillä oli tossa vissiin pari draftia sit. Viime draftissa taisi olla itse asiassa, se on legenda. Legenda ja myöskin Fernando Llorente. Llorente Spursin mies. Jotenkin tulee vaan niin paljon Llorentestäkin mieleen toi Soldado. Soldado, joka aikoinaan myöskin menestyi Spursissa. Ei menestynyt, mutta kuitenkin. Mites tää hopeaa ja tuolta Calcio B:stä Parman miehiä ei myy mitään. Okei, elikkä tää oli tuttuun tyyliin ihan roska, että mihin nämä pelaat menee, niin varmaan tyylin code upgradeiin tai johonkin SBC:hen. Ei oikein mitään muuta käyttöä noillakaan. Ja sit kuitenkin tää illan pääesiintyjä, Megapack, come on, ei anna tästä nyt edes taulut. Viime draftin mä voitin kaiketi kans, ei tullut tauluja. Nyt edes taulut. Mielellään joku totta kai arvokaampikin vaan, mutta ainakin taulut. Ne mä mielestäni ansaitsen. Tai vaikkapa se Martial, vaikkei tauluja tuliskaan, niin mulle kelpaa silti se Martial edelleen. Eli tästä se nyt lähtee. Jos tässä ei ole tauluja, mä oon kyllä oikeesti suorastuttuna ihan pettynyt. Wow. Siis mun draft-palkinnot viime aikoina. Mä voitan drafteja niinku siellä täällä tuolla. Ja ei mitään palkintoa. Horkinju, 81. Ei, et sä oot tosissas. Siis joo, mä oon saanut draft-palkinnosta Aleksandro, mä sanon Martialia, mut silti nyt suhteessa mun draft-voittoihin, finaalitappioihin, kaikkeen tällaisen, niin mun palkintotuori on jälleen kerran ihan yhtä huono kuin ennenkin tyyliin. Megapack ja tällainen, siis niinku, jotenkin mä toivon, että tää Doompia myy, tää on kuitenkin Venäjän liigasta, tää on sen näköinen kaveri tuolta FC Rostovista, minkä niinku osa ainakin pelaajista myy, mä oon siitä varma, että mä oon pakannut noita pronssipelaajia ja hopeapelaajia, mitkä myynyt aiemminkin, niin mä toivon, että tää pelastaa, no ei tää kyllä pelasta oikein. Ei tää pelasta yhtään, tää on niinku maksimissa sanoi tonni 500 lappu. Joo, sitä luokkaa näyttäisi menevän. Tonni 700 on tossa, tonni 600, mä laitan omani tonni 400. Ja uskoisin, että myöskin myy, ja jos ei myy, niin eipä sekaan maailman loppu, et eipä tosta kuitenkaan niinku juurikaan mitään irtoisi. Sitten tulee myöskin tällainen kaveri. Mä nyt nopeita chiikaan arvon. Tai itse asiassa tää ei oo mitenkään huono, niinku CM. Niinku tohon reitingsuhteita tulee niinku hyvä pace CM:ksi. Ihan hyvä defending oikeastaan hopea CM:ksi ja sitten loistava fysikaal. Tää näyttää in-game ihan jees pelata. En mä tiedä miksi mä tällaista chiikailen, mut kuitenkin. Ei näistä ole mitään muuta ilo kuin johonkin code upgradeen näistä non-re-pelaajista, niinku ihan oikeesti. Pari squad fitnessiä, niitten karvo tänä vuonna niin alhaalla, että ei paljon niilläkään juhlita. Pari diskardattavaa itemiä ihan suoraan, noin. Joo. No joo, pitäisi voittaa vaan seuraava drafti jälleen kerran. Se on muuten twistillä, niin mä taisin tän jakson alussa sanonkin, että ehdottakaa niitä twistejä. Niin sanon vielä lopussa, että ehdottaa ihmeessä uusia twistejä tonne kommentteihin, millä seuraava food drafti voisi olla. Päätellään kuitenkin tää video nyt tähän. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkien food draft jaksojen soittolista ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!